Pyry soiri. Suomen Cupin puolivälierä päättyi 0-1 tappio rankkareille Interi vastaan. Millainen matsi oli? Harmi, että hävittiin, että pilkut no aina menee jompaan kumpaan suuntaan, että no aina pienestä kiinni, mutta mun mielestä jokainen jätkä kyllä antoi kaikkensa tänään ja tuntui hyvältä olla kentällä ja harmi nyt, että meni näin, mutta mä oon siistejä pelejä kumminkin pelata, niin ja nyt keskitytään viikonloppuun lauantai-peliin. Kyllä, pelasit kauden ensimmäisen 90. Sulla on ollut vähän rikkonainen alkukausi. Onks nyt ihan täys kondis? Joo, tuntuu, niin kuin sanoin, tuntuu tosi hyvältä pelata, kroppa tuntuu hyvältä, fiilis on hyvä. Tuossa oli kaiken näköistä, mutta on kiva olla takaisin kentällä ja tekemässä sitä, mitä rakastaa ja tykkää. Niin. Siltä se näyttikin ainakin omiin silmiin ylivoimaisesti paras ottelus HJK-paidassa. Tosi vahvaa laitapelaamista. Mitä itse näet omat otteet? Joo, niin kuin sanoin, tuntui hyvältä ja ei tässä hirveän monta peliä ole ehtinyt pelaa. Ja ensimmäiset 90 ja tuntui tosi hyvältä ja harmi, että oli tosi lähellä. Tästä on hyvä oikeastaan lähteä rakentamaan. Meidän pitää nyt vaan niin kuin ottaa tästä ne hyvät jutut ja keskittyä. Meillä on kumminkin tosi tärkeät pelit edessä ja noin sellaisia pelejä, mistä mä ainakin sytyn ja haluan pelata maisema paljon ja auttaa joukkoja. Joo, hyvä Pyry. Tästä on hyvä jatkaa varsinkin henkilökohtaisella tasolla. Kiitos. Kiitos paljon.